Morjesta sulle, juuri sulle siellä toiseen puoleen ruutuun. Joo, tuli kertoa teille vitsi. Kato, Matti ja Teppo meni elokuviin ja kiski elokuviin. Matti sanoi Tepolle, häh, niin helvetti, oleks sä paskan housu? Teppo sanoi, ole mä vähän. Matti sanoi, no me pese housus, hyvä mies. En mä voi, kun tulee vielä vähän.